No niin, terve vaan kaikille tästä sitten. Jatkellaan Undyingin pelaamista. Semmonen juttu kävi tässä hetki sitten, että mä koitin nauhoittaa tässä tunnin ajan, mutta jostain syystä oli nauhoitussofta sitten katkassu kesken kaiken tämän nauhoittamisen ja sitten siinä valitettavasti kävi sillä tavalla, että jouduin nytten uudestaan nauhoittamaan koko tunnin seti, että siinä on vähän harmi juttu, että mä nyt tavallaan tiedän jo sen, mitä tulee vastaan, ja siinä oli muutama ihan oikea säikähyskohtakin oli semmonen, että mä harmittaa siinä mielessä. Mutta semmosia juttuja joutui vähän muutenkin tekemään tähän peliin nyt, että sain sen toimimaan kunnolla nyt tällä mun nykyisellä koneella, että kun koitin niin pelata ekaa, niin peli pyöri ainoastaan jonkun 20-25 freimiä per sekunti, että ei mikään erityisen pelottava framerate, varsinkin ottaen huomioon, että kun se on vanha peli, niin sen pitäisi pyöriä sillä 60 frameissa, niin sen puolen joudui semmoisen päivityksen lataamaan, että mä saan sen toimimaan ekana. Ja sitten mun piti vielä erikseen ladata toinen päivitys, koska niin jos sä pelaat tätä peliä laajakuvan moodissa, jota tämä peli ei varsinaisesti tue virallisesti, niin sitten se sotkee ton journalin niin, että sä leikkaa yläosan sitä journalista kokonaan, eli siinä jää pari ylimmäistä riviä, jää tavallaan tässä tapauksessa jäisi tästä kohdasta niin lukematta kokonaan, että ei enää lukee ollenkaan, mitä täällä on, ja muutenkin tää menee ihan sekaisin tää journal-ikkuna. Että sitten siihen piti vielä päivitys ladata, että silleen sä, eli no, koitetaan nyt pelata tässä nyt kuitenkin, kun nyt päästään pelaamaan, ja mä koitan nyt, että nauhoittaa 60 freimiä per sekunnissa videon, että se olisi sitten ekaa sellaista laatua meikäläisen kanavalla, että jos tää nyt vaan onnistuu. Eli tässä kohdassa me tehdään sillä tavalla, että me poimitaan tosta niin tuo papin avain ja sitten niin käydään täältä tonkimassa tavaroita. Saa siitä eetertrappeja ja ammuksia. Ja täältä tulee sitten aaveita, joita me ei voida tappaa ollenkaan, että pystytään ainoastaan lamaannuttamaan hetkeksi sitten vaan. Koitetaan vaan juosta karku. Että silleen sitä tuli vähän testattua, että tuli tapeltua pien tovi silloin viime kerralla, että tai viime kerralla silloin, kun mä yritin ekan kerran nauhoittaa, että sen puoleen. Katsotaanpa sitten, että mitä täällä kerrotaan Etherotrapeista. According to legend, Etherotraps have the ability to trap into another ethereal plane of existence, and in doing so, the traps themselves become black holes in which spirits can be whisked away and temporarily trapped in another dimension. And while I'm certain that these magical weapons were not meant for our eyes, I'm always humbled when my course of studies proves truth to legend. Elikkä sillain. Tässä nyt saatte yhden esimerkin siitä, että mitä niin jäätte nyt täysin vaille, kun ei se nauhoitus onnistunut. Elikkä tässä katoaa valot kokonaan ja sitten täältä tulee näitä kavereita hyökkää lauma perään, niin tässä mä ihan säikäin oikein huolella, että perhän nyt mä jäin jumiin tänne seiniin. Että siinä menetitte yhden semmosen nyt sen takia, että ouch, mä oon lähes tulkoon kuollu jo. Näin, siinä oli ne kaikki. Täällä on huone pimeänä, mutta tässä ei pitäisi nyt olla enää mitään muuta, että painellaan vaan seuraavaan huoneeseen. Ja täällä me saadaan sitten health pack tähän malliin. Ei tosiaan mikään. Okei, siellä tulee taas teikäläisiä. Näin. Ei tosiaan ole mikään niin mukava pelata tällaista peliä nyt näin, kun mä tiedän tasan tarkkaan, mitä täällä tapahtuu. Että tuolta sääntää yksi tallukossa. Niin sieltä tulee oista useampikin. Mun selän takaa tulee pari. Tai ainakin yksi.
päin. Auts. Jeps. Tämä taisi olla auki, mä muistelisin, ja sieltä tulee lisää näitä. Joo, näissä tosiaan on näissä, ainakin näissä haamoissa semmonen, että jos saa muut päähän, ne kuolee heti ekasta osumasta. Olikos täällä sitten muuta? Tässä oli suolastettu yksi palvelija. Joo, tänne meidän piti mennä ylöspäin. Täällä sitten oli jotain. Tuo oli lukossa tää vasemmanpuoleinen ovi. Jammed. Mä pelaan vaikka sinne asti, minä kerkesin mennä. Tätä ei välttämättä hirveän pitkä video nyt tuu, että ei niin hirveästi sitä ihmettelemistä oo sitten. Tää oli muistaakseni jännä huone. Täällä kuuluu tämmöstä outoa ääntä täällä taustalla. Just sanotaan kunnon iä Cthulhu Fatangia. Just sen tapasta. Ja tässä oli taas yksi näitä. Elikkä siinä on yksi näistä. Tämä Jeremiah, niin yksi sisaruksista tai sen veli. Niin mä ymmärtäisin. Jos on yhtään perillä näistä, että miten nämä sukulaissuhteet tässä pelissä menee. Sitä mä en ymmärtänyt, että mikä. Hetkinen, tässä kuulosti. Joo, se on vaan ihan normia ääni. Mä ajattelin, että siinä on joku lattiassa joku salaari tai semmonen. Nää oli lukossa. Ja lisää kuullaan vaan jänniä ääniä. Ja tuolla oli ovet lukossa, eli sinne ei mennä. Siinä on joku kirja. Luetaan se. Tuolta. The power really is here. I can feel it grow as this family shrinks. 10 little, 7 little, 5 little Indians. So sad that I spilled Covenant blood prior to my arrival. Ha! It was a trifle beneath me, but arriving without cause nor invitation at the king's throne simply would not do. Insignificant fodder she was. But Patrick Galloway, how is it I did not foresee his arrival? Still strange to me that Jeremiah's affection for the Irishman did not waver with time, even after the wonderful night at Cashel. I await his arrival. Otto Kaisinger. Ja sitten tässä on niin tämmönen jännä juttu. No! Kaunis ovi lensi. Ties minne. Ja nyt mentiin täysin Lovecraftiaan, niin se tyyli ollaan just siellä jossain muinaisessa kaupungissa, joka on jossakin sortin tyhjiössä lentää. Tai mä en tiedä tyhjiöstä, mutta joku tämmönen ihmeellinen rinnakkaistodellisuus. Some connections are made to be discovered while others should remain unseen. Some lands are best never spoken as their hell lies in between. The words ring in the mind like a dream with irony not lost. For Oneiros is simple that the dream city of forgotten souls governed by none but watched by many. With the sky that bleeds crimson it is the only uncharted realm this scholar has witnessed. For the single time I attempted to craft the land it seemed to belittle me by changing shape. I will keep watch over this tower until the entrance can be sealed. Otto Kaisinger. Ja täällä nyt saadaan uudenlaisia vihollisia vastaan. Tämmösiä lonkeronaamoja. Jotka on sitten semmoisia, että ne teleporttailee ja sylkee jotain ihme limaa meidän naamalle. Että ei nähdä paljon paskaakaan silloin, kun ne. Kuten nyt näkyy, täällä on tapaa, että mä en näe paljon mitään. Onneksi ne ei mitään hirveän vaavoja ole, mutta se vaan, että kun niitä tulee sitten. Sillä laumoina meinaa välillä tulla. Ouch. Nyt se teleporttas. Siellä on yksi. Sitten se teleporttaa taas jonnekin. Health pile.
Oliko siinä nyt viimeinen? Vissiin se oli vika sitten. Seuraavaksi meidän pitää loikata tänne sitten. Täällä ei ollut mitään tavaroita, ainakaan mä en viime kerralla löytänyt, että olisi piilotettu minnekään mitään ammuksia tai sen semmosia. Pikainen tallennus ja jatketaan sitten tästä näin. Tasoloikkaa. Me saa lisää näitä. Näin, että siitä näkee, että Lovecraft-vaikutteet on aika ilmeiset, että ja vaikka arvata, että kuka on inspiroinut Lee Parkeria, kun on tätä peliä tehty. Ja sitten tulee vähän jännä pomotappelu. Koska tää ei ole todellakaan mikään perinteinen, eli tässä ei ole mitään järkeä nyt meidän enkeliseen yrittää tapella tota vastaan. Pitää vaan väistellä pariin kertaa. Ouch. Ja sit se vaan häipyy pois. Tää oli tämä pomotappelu. Se tuli vaan trollaamaan meikäläistä. Niin olikos mulla niitä healthfajaleita täällä jossain? Ei pelkästään vaan ihan perushealthia, että vissi se... Mä en oo varma, että laittaaks ne niinku tähän samaan syssyyn nää kaikki health-itemit sitten, että... Siitä huolimatta, että onko ne medipäkkejä vai vajaleita. Ja täältä me saadaan uusi ase, joka on itse asiassa aika hyvä. I've heard of this weapon only in a story. Created and forged of gold, it is a mystical weapon of Tibetan folklore that was lost in a mountainous area during a great battle. They called it the war cannon. Rumor has it that the person that holds this weapon must be of pure heart for it to function correctly. I seem to be able to discharge some sort of cold sphere out of it. I wonder if it can slow down these bastard creatures. Elikkä tää on semmonen ase, että se ampuu jäätä. Ja se sitten hidastaa vihollisia. Samalla kun se myös vahingoittaa. Ja seuraavaksi me loikataan tänne. Ja me teleportataan suoraan kätevästi näin, että tässä on avain ja mä en nyt ihan tajua, että... Kuten näkyy, niin täällä on asiat vähän hassusti. Veri tippuu ylös kattoon. Ja tässä nyt on semmonen pien toimintakohtaus, että... Mä menen tänne. Nyt niitä alkaa niitä lonkerohirviöitä sitten tulemaan tänne. Mutta mun ei mitään järkeä alkaa tappelemaan niitä vastaan, kun mun pitää vaan paeta täältä pikkelään. Tänne ja sitten täältä ovesta. Nyt te pois sieltä kaikki teikäläiset. Nyt vaan pois. Ja juostan. Tässä on nyt aika pitkä osuus, missä mun pitää vaan juosta näitä karkuja. Koittaa selviytyä hengissä parhaani mukaan. Tää vaati muutama yrityksen ekalla kerralla, että on niin sokkeloinen tää. Tämä koko paikka, niin... Se vähän vaatii... Ei oo verran, mä jään noihin aina kiinni noihin, kun ne spawnaa just sieltä tolla tavalla, että... Healthpack tulee nyt siitä. Verran, mä menin väärään suuntaan. Piti mennä tänne. Tänne näin ja... Ja nyt mä jäin jumiin. Väistäkääs vähän sen siitä näin. Nyt mä pujottelen tästä näin taitavasti. Pujottelen kuin Kalle Palander. Tänne. Eikä se loppunut vieläkään tähän tai ja vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Mä menen tänne. Ei ollut tänne. Se oli tänne. Mä oon ihan hukassa taas. Minne mun on tarkoitus mennä? Tähän suuntaan. Mä saan jatkuvasti vaan osumaan naamaani. Juostaan tänne, nyt me juostaan ylöspäin näitä portaita. Just. Ja vieläkään ei loppunut tämä touhu, että ne on edelleen täällä vastassa.
kas. Mä menin väärään suuntaan, mutta... siitä huolimatta mä sain sentään yhden health packin lisää. Minkäs mun viimeinen? Mä tulin tuolta, niin... mäkin pitin tänne. Ei oo tää... peränä. Tänne näin. Tää on tosiaan aikamoinen sakkela tää. Paikka nyt on pieni hengähystauko tässä, mutta... vielä ei päästä... päästä sitten ihan täysin eroon näistä. Tässä on taas tämä kaveri, se ei anna mun ottaa tosta noin, että... mä en tiedä, että... varasin olisi joku salakäytäväkin, mutta... mä en tiedä, että mennään tänne näin, ja tässä nyt alkaa pien toimintakohtaus. Nyt näitä tulee taas tänne. Nyt tää vaan selvitään hengissä pien tovi tässä. Näin. Se avautuu se ovi tässä kohta sitten. Noniin. Ja nyt sitten mun pitää, niin tää oli semmonen kohta, mitä mä en tajunnut, että mun pitää hypätä tästä ikkunan läpi. Mutta se ei enää ilmeisesti pysty silti hyökkäämään mun kimppuun. Ilmeisesti ei. Ja sitten menin tänne. Josta mä opin uuden loitsu. Sytytetään nämä tästä eka kaikki. Anteeksi pien hetki. Tullaan ihan hetken päästä takaisin. Joo, jatketaanpa sitten taas eteenpäin. Elikkä nämä sytytetään tästä. Kaikki. Ja me saadaan uusi loitsu käyttöön. Dispel. I'm fairly certain this can stop or affect any and all magic I may encounter. I might try this spell on an obstacle of a smaller magnitude lest it fail in my most dire time. Elikkä jos hoksette, siellä oli semmonen voimakenttä tuolla täällä näin. Mä pääsen nyt tämän avulla, mä pääsen tosta läpi. Mulla on edelleen nämä täällä perässä. Elikkäs... nyt kuolin sitten. Olikohan tässä mitään quicksaveä sattunut? Muuten mä joudun menemään koko... öskä alusta. No niin, jatkellaanpa sitten taas eteenpäin. Elikkäs tässä kävi nyt sillä tavalla, että mun peli kaatui tuossa kuolinkohtauksessa, että mä jouduin sitten aloittamaan peliin niin sieltä mun aikaisemmasta tallennuksesta, joka oli sitten siellä. Mikä se on se kasen rinnakkaistodellisuus, missä käytiin vähän aikaisemmin, mutta sieltä asti piti sitten pelata uusiksi tähän asti. Nyt on tehnyt tallennuksen tähän huoneeseen, niin pääsee sitten vähän nopsempaa sitten aloittamassa käy uudestaan. Mutta nyt sitten kaivellaanpa se loitsu täällä dispelli ja sillä päästään tästä ohi itse. Ja nyt voidaan vaan selviytyä näistä sitten. Mä en muista yhtään. Mutkin olis se tänne. Joo. Elikkä palataan alakertaan, elikkä keittiöön. Näin. Ja täällä sitten meillä on vanhoja tuttuja loikkia kaverit. Nyt mä muistelisin, että me päästiin pakoon niitä lonkerohirviöitä ja... nyt sitten tänne saatiin se avain, niin... nyt ollaan puutarhassa sitten. Katsellaan mitä kaikkea täältä löytyy. Täällä oli yksi kaveri, jonka kanssa me voidaan jutella vähän. What are you doing here? Just tell me where that trail heads off to. Bethany used to go horseback riding in the hills, but
That was so long ago. Okei. Siellä on joku polku. Sitä sen kummempaa informaatiota saatu. Täällä on nyt semmonen kohta, että otan pistooli, koska tuolla hyökkää tommonen ja se... mä en pysty oikein tekemään mitään tässä. Niin mä luulen, että mä en pysty. Miksi mä dispaillaan? Hienosti. Joo, kun tässä kävi mulle viime kerralla sillä tavalla, että mä vahingossa tapoin tämän kaverin, niin se johti game overiin sitten, että mä en saa tappaa näitä NPC:itä ollenkaan tässä pelissä. Siis se ei haittaa, jos niin nuo nää hirviöt tappaa niitä, niin se on silloin ok, mutta mä en saa itse niitä tappaa ollenkaan. Mutta painellaanpa sitten tänne ja täällä päästään sitten jatkamaan tarinaa eteenpäin. What can you tell me about Lisbeth? I've seen her. I've seen poor Lisbeth on the heather. When? I was coming back to the manor one evening, and I saw a silhouette perched atop a hill. At first, I thought it was a banshee, but I caught a glimpse of her face by the family mausoleum. It was Lisbeth, poor dear. Family mausoleum? It's to the west of the main house, through the trees. Is that near the standing stones, by chance? Standing stones? You have no need to go out there. There's nothing but bad luck and suffering for all who visited that island. I'll unlock the gate to the outer grounds, but I assure you that venturing out to the standing stones will lead to no good. Okei, eli se oli nähnyt Lisbethin. Ja katsotaan, mitä täällä saatiin infoa. I finally spoke with the servant maid said he had seen Lisbeth. He is convinced he saw her first on a hill watching him. West of the manor, the family mausoleum seems the first place to investigate. Jeps. Laitapa se meidän tykki käyttö. Hetkinen, missä se meillä nyt on. Otetaan täältä. Näin. Anteeksi. Perhana. Väärä näppäin. Nyt me matkataan mausoleumiin. Uusi ympäristö sitten. Tää oli jännä paikka. Ja siinä on Lisbeth. Jarmaravandio. Meidän pitää päästä nyt tonne ja kierretään täältä ympäri sitten. Täältä pitäisi nyt alkaa kohta säntäämään niitä se, mitä liekään koiria tai semmosia ne pomppivat just tämä näin. Haha. Tän quick save tähän näin, niin päästään sitten jatkamaan kätevästi, jos saatetaan kuolemaan ja sitten jos peli kaatuu, niin ei tarvi hirveen kaukaa sitten. Tässä kyllä on semmonen autotallennussysteemi, että se tallentaa aina joka kentän alussa, että se ei silloin jos aiot ladata peliä sitten myöhemmin, niin sä et sitten ei tavallaan säily sinne asti sitten, että ne on tavallaan väliaikaisia tallennuksia. Täällä ei tainnut olla mitään piilossa, jollei täältä mä en tainnut viime kerralla, tai silloin aikaisemmin, kun koitin tää nauhoittaa, niin... Ja täällä ei mitään. Semmonen ihan kunnon haires. Haires, niin tuo... Tämä Skyboxi. Yes. Vanhat hyvät ajat tulee mieleen. Painellaanpa tänne, niin päästään tuonne mausoleumin sisään sitten. Laitapa tosta helpäkkiä perhana. Malta on kulunut ihan tajuttomasti niitä. Mulla on nyt... Se oli viimeinen. Sieltä tulee yksi noita. Toivottavasti saadaan nyt lisää tässä. Tätä sitä jotakin saadaan, mutta tässä vaan... Taitaa olla pikkasen tiukka paikka, ainakin mä muistelisin.
Joo, tässä oli ammuksia saahan. Tai saahanko? Näin. Teillä niin hankalissa paikoissa nuo. Siinä on kaksi health packia, mutta tonne ei päästä. Tuolla on amplifier. Mennään tänne. Tässä on tavallaan... Lisbethin hauta on tässä. Ja sieltä tuli heti tietenkin perässä. Näitä kavereita. Ja varmaan tuli enemmänkin sitten vielä tossa kohta. Ja sitten saatiin uusi loitsu, Invoke. Näin. Katsotaanpas mitä täällä todetaan. This spell causes creatures I have just killed to be brought back to life, this time to join my cause. As disturbing as it is to call the dead back, I'm afraid that if the scroll doesn't work correctly, I may be raising these civilized creatures only to have to fight them all over again. There is no accounting for what might happen should I attempt to use it on a living organism. Elikkä ei ole varmaa, että... Elikkä mä pystyn tavallaan tällä lotsulla herättämään nuo kuolleet hirviöt henkiä, ne tappelee mun puolella sitten. Mutta se ei ole 100% varmaa, että tappeleeko ne mun puolella vai mua vastaan sitten. Ja sitten se, että ihan varmaa, että mitä tapahtuu, jos mä käytän tätä loitsua niin elävään olentoon. Vaikka täytyy sanoa, että tämä kuvaus vähän herättää mielenkiinnon kokeilla, että mitä tapahtuisi, jos mä käyttäisin elävää olentoa tai loitsua. Tää vipu on jumissa, mutta tää toimii ja saa avattua täällä tää yksi portti. Nyt me saadaan kavereita. Koetaan vaan useampikin. Kerran kun menee, ouch, ohi koko ajan. Noin. Sit saa amplifier. Ja siellä on lisää näitä kavereita. Näin. Mutta nämä amplifierit taas, niin ne tehosti näitä loitsuja jotenkin. Joo. Päivitetään ektoplasmaa. No se on, nyt pitäisi olla tehokkaampi loitsu. Sitten vaan aletaan ryömimään tänne luolastoihin seuraavaksi. Tota, onko mulla healthpackia täällä ollenkaan jäljellä? Bullet ammo. Joo, mä en ole ihan varma, että miten nuo eri luotisysteemit toimii, kun tässä saa hopeaa nuoliakin saa sitten. Enkä puhu nyt sitä animesta. Täällä saan sitten uudenlaisia vihollisia vastaamme sitten kohta puoliin. Tapetaan nää loikkiat tästä ekaa ja... Näin. Mennään vähän syvemmälle, niin täällä tulee... sitä uudenlaisia vihollisia vastaan. Sieltä tulee luurankoja. Nää on semmosia, että mä en pysty tappamaan niitä kokonaan, että mä pystyn vaan väliaikaisesti tavallaan kaatamaan ne, mutta... Sitten niin... Mutta ne herää henkiin sitten hetken päästä aina, että niitä ei pysty ainakaan nykyisillä aseistuksella tappamaan kuin lopullisesti. Ja nyt vaan jatketaan ja tänne näin ja täältä me saadaan sitten meidän health packit, jos mä oikein muistan. Näin. Tästä napataan nämä. Ja avemaisia ääniä kuuluu taustalla. Sitten vähän rikotaan tästä tämä. Tämä tästä päästään kiipeämään tänne ja mennään vielä entistä syvemmälle tänne. Ja mä teen kyllä tallennuksen tähän appeliin. Ja mennään tänne ja täällä me taitettiin saada vielä yksi luuranko vastaan. Ja... Testataanpa ektoplasmaloitsu, että millainen se on nyt. Ei se on muuttunut varsinaisesti muuten mitenkään, mutta vissi on vähän tehokkaampi. Ouch! Ei perään, mä johonkin kiinni. Ouch! Nyt vaan tänne ja... Kiivetään nämä ylös. Täällä oli muutama esine piilotettu.
mutta täällä tulee ihan tajuton määrä näitä luurankoja mun kimppuun, että parempi vaan, että mä vaan kierrän tästä nopsaa ja kerään kaikki tavarat täältä. Täällä on ammuksia ja yksi health pack ja häivytään sitten. Mä olin katsomassa, että mulla meni pieni tovi, kun mä en yhtään tiedä, että mihin mun pitää mennä. Mutta arvatkaapa sitten, mikä löytyy, kun mä vähän kiersin tässä, niin mä en hoksannut, että täällä on tämmönen vene, niin mun olisi tonne pitänyt juosta. Elikkä tänne näin ja näin seuraavaan paikkaan, monasteri. Ja nyt ollaan sitten taas uudessa paikassa ja nyt tulee vähän semmonen värikkäämpi ympäristö, että ollaan tämmöisellä vihreällä niityllä juoksennella. Tosiaan vähän semmonen, että ei mikään tyypillinen niin kauhupeleissä niin tämmönen värikäs ympäristö. Yleensähän on aika lailla semmosia pimeitä ja mustia alueita tai muuten vaan semmosia aika tummia värejä, mutta tää peli on aika yllättävän värikäs ottaen huomioon. Sieltä tulee taas tuttuja kavereita. Jos mä vielä osuisin niihin, niin näin. Siinä oli jonkun ruumis. Yhden tommosen elukan. Sit saa health back. Täällä ei ollu vissiin mitään. Hiilataan itsemme vähän se ja tää vaikka quick save. Jatkellaanpa sitten eteenpäin. Täällä tulee sitten vähän taas uudenlaisia vihollisia tulee vastaan tässä ihan justinsa. Tää on aika lähellä sitä paikkaa, mihin mä sitten mitä todennäköisemmin nyt tällä erää päätä, että mä en nyt oikein jaksa sitten enempää nyt, että ärsyttää vieläkin sen verran, että se, ettei se alkuperäinen autos oikein toimi. Täällä on nyt tämmösiä maantienroskoja tai semmosia kavereita, jotka on aika immuuneja meikäläiseni tälle tykille, mutta ne on aika kuolevaisia tavallisia luoteja kohtaan. No pysytään vaan liikkeessä ja jatkuvasti circle strafingia. Varmasti tuttu kaikille, jotka on Unrealia tai muita tämmösiä panoja. Perhana. Tää on tosiaan tää tappokohtaus, niin kattokaa miten jännästi se tappaa mut. Yes. Have a death wish. Näin. Ei sentään niin. Hetkinen, ladataanpa se pikatallennus täältä. Se on nyt tossa vissiin. Joo. Joo, elikkä se päätti tappaa, mutta tolla tavalla vaikka olisi ollut ties kuinka monta muuta vaihtoehtoa, miten se olisi voinut meikäläisen tappaa, että olisi voinut lyödä vaikka pää irti tai jotain, mutta se mieluummin päätti vähän temppuilla ja sitten tää tommonen todella outo tapa tappaa meikäläinen. Mutta joo, koitetaan vaan saa noin päästä niistä eroon nuo muut nämä kaverit on nyt aika lailla piece of cake, mutta no nää asehemmat on semmonen, että nää on vähän hankalia kavereita. Näin. Ahaa. Tapoin teijätkin. Pikainen tallennus ja täältä saa uusi health pack ja tonne mä en vielä mene, koska niin koska mä kävin siellä kyllä silloin aikaisemmin, kun yritin pelata tai yritin nauhoittaa, niin se on vaan umpikuja, että sinne ei vielä mennä. Mun pitäisi mennä tänne näin, mutta mä ajattelin, että jos mä lopettaisin nyt tähän tällä erää, että siellä tulee vähän semmonen massiivisempi tappelu tulee tuolla. Tai no onko sitä, mä muistinkin, että tässä on nyt vielä yksi paikka, niin täällä on yksi aasi ja täältä saadaan sitten, oliko ainakin yksi Zorunalo on täällä näin. Luetaan se paikka tässä ennen kuin ruvetaan mitään muuta puuhaamaan. Ehkä tosta noin. I can only hope that someone will find these cripplings of mine. Someone who can continue my quest, for I may not be long for this earth. I seek a magical talisman and an evil weapon known as the Scythe of the Skeld. I fear that this weapon has fallen into the wrong hands, and so I have undertaken a quest to find the Scythe before it was taken from this ancient monastery.
You see, hard as it may be to believe, there is a way to travel back to the days when this monastery was populated with the wise monks who first found the scythe of the Celt. These monks were versed in the ways of magic and they had a portal that would allow them to travel across distant lands instantaneously, across distant times as well. I know not exactly where this portal is, but I do know that three items were required to open it. A golden medallion in the shape of the sun, a potion made up primarily of mercury, and finally an ancient scroll on which the incantation to open the portal was written. I myself have found this medallion and hidden it nearby, but the other two components elude me yet. And now it appears I will never have a chance to find them. I have broken my leg and I fear that these strange dog beasts that roam this land can sense my weakness. They come closer with each passing of the sun. I fear that they will soon... Oho! Mun piti lukea vielä... Viimeinen sivu. Attack. May fate beam by armor protect Jonathan MacMoore. Joo, semmonen. Oli se. Tämän kaverin tarina vissiin. Mutta ei kai tässä nyt sen kummemmin nyt enää, että lopetellaan vaikka tähän näin ja toivotaan, että ensi kerralla peli toimisi vähän paremmin. Niin. Ja nauhoittaminenkin onnistuisi niin kuin pitää, että ei tarvi alkaa useampaan kertaan nauhoittaa samaa pätkää. Mutta joo, lopetellaan tähän ja jatkellaan sitten muiden pelailujen parissa. Se on moro.